video aloitetaan sanoilla Tjenare, koska ollaan Denniksen kanssa samassa osastolla. Elikkä tänä viikonloppuna on semmonen tapahtuma kuin Truck on the Beach. Ollaan Kalajoella tosiaan. Tämähän on mukava, kato kotipaikkakunnalla, kato niin kun tapahtuu jotakin, niin totta kai ollaan esillä. Täällä on tosiaan tämmönen tapahtuma. Meillä on auto esillä, bussi on esillä ja sitten meidän myyntivaunu täällä. Ai että se on makia. Niin se on tosiaan nyt esillä. Sitten täällä on muita meidän yhteistyökumppaneita itse asiassa. Täällä on AI Group löytyy täältä. Ja tietenkin DD Audio oli hyvin esillä siellä. Sitten on Ekotraksi, eli Ekotraksihan on tosiaan Helsingissä siellä Vantaalla, joo pitää olla tarkka, niin Vantaalla siinä sijaitsee, niin niillä on, ja Kalajoella toinen toimipiste. Niin kuorma-autoja myynsä, niillä oli kaasuautoa tuolla esillä ja sitten oli toista autoa, Volvo oli siinä, niin ne on kaas täällä. Sitten tietenkin Truckshoppi, eli Denniksen firma, kaas esillä täällä ja paljon muutakin sitten on myös itsellä. Pitää käydä kattoon tuolla Rannikon konevarustelu on rakentanut Lassi semmosen uuden semmosen rintterin, tai siis tehnyt semmosen, ja voiko sanoa, että uuden. Käydään kattoo sitä. Niin. Pitää käydä kohta kiertää ja kattelee noita paikkoja, mutta mukava tapahtuma. Ensimmäistä kertaa on lämmin keli, eli sehän tarkoittaa sitä on erittäin hyvä fiilis. Vähän meinaa tuuleskella, mutta silti tarkenee hyvin shortseilla ja teepailla. Dennis siellä sutailee, niin katsotaanpa. Vähän rupeaa olemaan. Ensin mäkin ajattelin, että ei yhtään tee mieli ajaa tuolla, mutta kyllä se nyt vaan näköjään, kun näkee, että toinen ajaa, niin rupeaa tuntua, että pitäisikö se sittenkin ajaa. Ei, kyllä se on pakko nyt selkäranka pysyä kovana ja ei ajeta, pidetään auto kunnossa. Täällähän on myös tuttuja yhteistyökumppaneita, eli RST Steel ja sitten totta kai Laser on myös teillä edustettuna. Sehän on päivän selvä asia. Kyllä, just näin. Täällä ollaan ja mahtava keli ja porukka on ihan mukavasti, niin kyllä se hymyilyttää. Kyllä. Mähän tuossa aikaisemmin jo sitä sanoin, että tulin tänne näin, niin tuntui siltä, että ei mun tarvi mitään autolla ajaa. Mutta sitten tiedätkö, kun sillä Dennis ja pojat pikkusen vähän sutaili, niin kyllä se rupesi tuntuu siltä, että ois pitänyt olla itekin tuolla ajamassa. Mutta säästellään autoa Euroopan kisoihin. Meillä on ensi viikonloppuna kuitenkin lähtö ja tosiaan otettiin tuo Eurooppa-auto tänne esille. Mutta mitä? Teillä on tämmönen uusi, mä en ole nähnyt myyntivaunua, tai siis onko tämä myynti vai esittelyvaunu? Tämähän on sekä että. Tähän rakennettiin viime kesänä tää oli puolivalmiina jo meillä messuilla mukana. Tässä on tätä pikkuhiljaa hierottu ja rakenneltu ja ihan hyvää tullut. Saatu ihan mukavasti rautoja näytille tähän ja valoja, niin helppo lähteä messulle. Just oltiin viime viikonloppuna Ruotsissa, Norjassa ja nyt ollaan täällä, niin tää on ihan mukava lisää kyllä. Tämähän on Arttu muuttanut sillä, että nyt kun mäkin rakensin tommosen myyntivaunun, niin mä kiinnostaa tämmöset ja sitten kaikki kuorma-auton tuunaus ja bussin tuunaus, niin mä oon nyt siirtynyt tuosta kilpahommasta aivan tähän niin että mä oon melkein valmis rekkamies kautta rekkatuuna, että mun pitäisi vaan hommata se oikeastaan enää. Mutta mitä teillä on? Laseria on esillä tosiaan täällä ja sitten teidän vähän on puskurirautaa. Tässä ei ole itse asiassa, kun teillä yksi, niin haluatko sä käydä näyttää? Mä luulen, että täällä on sen verran tätä kalustua on, mitä on vähän tuunailtu, niin aika paljon tulee kuitenkin teiltä putket niihin, niin käydäänkö kahtoa, jos olet johonkin laittanut semmoista? Tai joo, käydään kurkkaan kyllä. Sillä varmaan 30 rupesi olemaan, kun mä äkkiä äsken laskin, mutta niin käydään kahtoa vähän, että mitä täältä löytyy, niin nopsaa pyörähtää. Tässähän on itse asiassa, mä tiedän, tämä taitaa olla ihan kuule naapurikyläläisiä mulla. Joo, tämähän on sun naapurikylältä ja melkein meidän naapurikylältä, mutta niin. Nämä on rakennettu tässä pikkuhiljaa. Tämä taisi olla toissammuna ekan kerran tämä isompi auto näyttelyissä ja viime kesänä tämä Baby Bull ja on sitten ihan viimeisen päälle hyvän näköinen. Tähän on meiltä tullut rautaa ja valoja ja täällä on kylkiputkia ja takavalokoteita. Näitä on niin vähän enempi varusteltu meillä, mutta onko nämä nyt sitten niin semmosia, sanotaanko spessumpia? Katsokko, teiltähän nyt saa niin suoraan kuvastotavaraa, mutta eikö pidä paikkaansa, että saa myös niin omilla spekseillä ihan täysin niin valittua? Kyllä, eli tämä on vaikka tämä kyseinen asiakas, nämä kaikki rauvat on tehty hänen toiveiden mukaan, että on karjapuskurit ja kattorauvat ja helmaputket, nämä on kaikki hänen itse suunnittelemia. Sitten kun mennään vaikka justin tämä babypulli, katsotaan tämä takavalokotelo, eli se on nämä kaikki meidän suunnittelijoiden kanssa piirretty, tämä koko kompleksi on meillä rakennettu, eli onnistuu myös tämmöiset työt vallan mainiosti. Seuraavat pirssit. Soraliike Viljakaiselle tehtiin just tämän kevään aikana 2 uutta autoa, vähän eri tyyliä, sillä kuskit saa päättää aika lailla, että mitä ne laittaa, mutta näihin laitettiin mallistosta tähän autoon karjapuskuri ja tähän taas sitten kuljettaja suunnitteli itse vähän mallia, sinne tuli vähän pata-ässää sun muuta ja
Näihin tehtiin myös, Niin joo, tuolla itse asiassa näkyy tuossa ylhäällä. kyllä, sitten tehtiin kylkipellitykset autoihin, kärryihin. Sitten tuolla on hirveät pystypakoputket, semmoiset päähalakasien kokoiset, ne tehtiin myös meillä. Että näitä varusteltiin kanssa vähän sitten. Osa tuli mallistosta ja osa vähän spesiaalinen. Mulla on tuommoiset valot vitosa, millä mä saan ne vilikkuu? Onko sillä joku oma ohjaajanlaite siihen? On, se maksaa 50, ne voidaan laittaa vilikkumaan. No en mä kuitenkaan ehkä sitten viihti laittaa, kun ei tarvi niin paljon niin huomiovaloja käyttää. No tästä sä näet nämä kylkipellit, sitten tuolta tulee lava-alta pakoputkia. Nämä systeemit rakennettiin meillä. Niin Jäätävällä torvella. Siis teettekö te näitä kylkipalasiakin niin taittelette? joo, nämä on kaikki, eli tämä on tehty nuo pikkukolmiot tuonne ja kärrysä nuo kylkipellit, ne on kaikki tehty meillä. Tuonne ylös tuo takavalokotelo, mikä on, missä vilikkuu nuo valot. Nuo on kaikki tehty meillä Nivalassa, molempiin autoihin. Kyllä. Mähän haluan mun peräkärryyn sitten todennäköisesti joku tuommoiset noin, niin pitää ottaa siis yhteyttä. Eikö kiinnosta peräkärry, hä? Kiinnosta. Tässä sitten näkee... Anna mun fiilistellä mun peräkärryä. Totta kai mä fiilistelen sun kanssa. Tässä näkee, kato, siinä on vaikka virolaista autoa, missä on meidän karjapuskuri, tuolla ruotsalaista, eli tehdään aika paljon myös kansainvälisesti nykypäivänä. Ne on nyt tuonut tänne Suomeen näköjään näytellä näitä. Vai puhutaanko rautaa? Ei puhuta puskuria, kun puhutaan rautaa. Onko se rautaa? Niin, rautaa, puskuri ja rautaa. Onhan sitä mukavasti mennä tässä katsoa, niin tässä on tässä on vaikka 2 Vidjeskukin uutta autoa. Nämä on vähän erikoisemmin maaltu, kun katsoo läheltä, niin tuohon maaltu tuommoinen tumma raita tuohon puskuriin ja katolle, mutta tähänkin tuli meiltä, tuli 6 näitä autoja, niin kaikkiin tuli rauhat ja valot. Mutta ei mitään, Arttu, kiitoksia. Tässä on nyt saatu yksi juttu tehtyä, niin me jatkaa myyntivaunujen myymistä, niin palataan juttuun. Se on just näin, ja käyttäkää sitä alennuskoodia. Se on vähän turhan kovaa meidän mielestä, mutta niin käyttäkää silti. Kiitos. Niin, se on kato hyvä tuommoinen pikkuporkkana. Niin, yes. Just näin. Dennis sai ajot ajettua siellä, tuli kateltua kun se ajeli ja muukin, mutta itse asiassa oli mennyt jonkun verran rikki noilla muilla autoja, niin siellä ei montaa kuskia ollutkaan, mutta täällähän on AI Group, eli DD Audio, yksi mun yhteistyökumppaneista, niin niillä on ollut täällä ja ei käydä liian lähellä, niin ei kuulu tuo musiikki tänne, mutta hyvin soi tuolla ja on makia. Siinä on rannikon konevarustelulla. Lassihan asetaa mittalaitteita ja sitten huoltaa pyörittäjiä ja siinä on kaikkia semmoista. Ja täällä on kyydissä itse asiassa Black Smoke Varosen Baby Bentsi. Sillä on Mastersissa ajettu viime viikonloppuna. Pikkusen on saanut kipiää, mutta yllättävän vähän kuitenkin, että ihan hyväkuntoinen on peli. On tyylikäs Lassilla faceliftattu Rinteri. Tämmönen pitäisi olla itselläkin tämmönen kalusto, niin olisi helppo sitten, jos käy vaikka reenipäivällä tai tämmöisellä, niin tuohon vaan ajaa kyytiin ja ei muuta kuin lähteä rajalle. Samannäköiset jarrukko meillä, mutta itse asiassa vähän on varmaan erilaiset tuo Wilwood, mikä tuolla on. Siis meillähän tulee seuraavana tietenkin Irlantiin lähtö, eli Irlannin kisa on seuraavana ja me halutaan tehdä pieni muutos, eli me halutaan saada kun perävälitys vaihdetaan, niin me tehdään sinne sellainen säiliö, että me voidaan laittaa tuonne säiliön kaataa se öljy ja se menee sitä kautta helpommin sitten sinne perämurikkaan. Tehdään semmonen, niin sitten ei tarvitse miettiä, että millä me saadaan painettua sinne, vaan saadaan suoraan periaatteessa sieltä astiasta kaataa se sinne takaisin. Tai sitten jos laitetaan uutta öljyä, niin laitetaan uutta öljyä. Siinä on meillä se valmiina, niin mä hitsaa sen kasahan, niin saadaan sitten laitettua se paikalle. Mä muuten sen verran sanoa muuten rengastuksesta, eli huomasin tuolla viime videossa tuli aika paljon sitä kommenttia tai sitä aikaisemmassa jo, eli me haettiin valinnolla. Syy oikeastaan on siihen, miksi me vaihdettiin siihen renkaaseen, oli se, että me ei saatu ekstremeä, eli vähän saatavuusongelmia se renkaisa, niin jouduttiin sitten vaihtaa sen takia valinnoon. Nyt ainakin se tuntuu hyvältä, että ei se mikään älytön ole se ero, mutta kyllä tykkäsin renkaasta tosi paljon, eli oli kyllä hyvä ja tasainen oli se, mutta seuraavakin kisa mennään itse asiassa valinnolla kyllä, että katsotaan tulevaisuudessa, että millä renkaalla sitten loppuviimeen ajetaan, mutta se oli tosiaan se syy, miksi yhtäkkiä näin kesken kauan vaihdettiin tuo rengasmerkki meille sitten. Molemmat autothan on tällä hetkellä tallissa ja molempiin autoihin tehdään vähän muutoksia. Eli tässä vanhassa autossa meillä on ollut sitä jarruongelmaa. Sitten sen jälkeen, kun saadaan Irlantiin tuo kalusto ja ollaan Irlanniksi ajettu, niin meillä jää Eurooppaan auto. Ja kun se on Euroopassa, niin me keretään tätä värkätä ja tähän vaihdetaan sitten niin vähän jarruletkuja tehdään uusiksi. Itse asiassa justiin Hydroscanilta kävi hakemassa vähän letkua ja systeemiä. Itse asiassa otin muuten samalla kumikinttahia. Näitä kato. Otin kanssa. Ja täydennetään vähän meidän varastoja, eli mitä on kaikkia varaosia, niin niitä otetaan vielä mukaan. Ja sitten meillä on jarruletkusysteemejä ja kaikkia muuta tosiaan. Mikäs tää on? Kato, täällä on joku tämmönen erikoiskiinnitys tähän iskarin
kiinnityksen. En ole nähnytkään en ole hoksa. Yksi PC Racing on meillä vielä sitten mukaan ja vähän erilaiset jouset, eli meillä on nyt muistaakseni 160 milliä pitkä jousi, niin laitetaan 200 milliä pitkä jousi tuohon uuteen autoon paikalle, niin se on sitten vähän eri. Tosiaan nyt silloin Suomen kisaan vaihdettiin vähän sitä Vakajan tankua ja ynnä muuta. Mutta nyt mä hitsällen tuon säiliön tuosta ja sitten päästään asentamaan se. Meillähän on tosiaan viime vuonna rakennettiin tämä auto kokonaan. Ja meillä on silloin itse asiassa jo muuttu, että me ruvettiin saamaan auto toimi tosi hyvin. Ja yksi varmasti semmoinen iso osasyy siihen, mikä on auttanut meitä, on tosi hyvät ekulaitteistot kautta muut virranhallinnat ja sitten johtosarjat ynnä muut ollaan saatu tosi hyväksi. Ja nyt mä kerron semmoisia asioita, että minkä takia me ollaan esimerkiksi päädytty johonkin tiettyyn laitteistoon ja mitä hyötyä me siitä laitteistosta saadaan sitten oikein. Eli lähdetään menee sen verran läpi. EKU, se on Motekin M142. Sehän on tosiaan suorasuihku EKU. Eli me pystytään ohjaamaan suorasuihkusuuttimia, eli tässä on korkeapainesuuttimet. Sillä sitten me saadaan, että miksi me halutaan käyttää niitä, kun voisihan siellä olla pelkät imusarjasuuttimet, niin kuin yleisesti on. Mutta jos lähdetään katsomaan, vaikka nyt on se sitten formula tai ralliauto tai mikä vaan tämmöinen enemmän miten se voisi sanoa, enemmän otettu tehoa kautta halutaan tarkempi siitä, niin silloin käytetään sitten suorasuihkua. Meillähän se suorasuihkun lisäksi siellä on myös imusarjasuuttimet. Eli sillä suorasuihkulla, mitä sillä saadaan hyötyä, on se, että kun se polttoaine ruututaan suoraan sylinterin sisälle, niin se jäähyttää siellä palotilaansa olevaa ilmaa. Eli silloin, kun se menee se polttoaine sinne, niin meillä on venttiilit on kokonaan kiinni, ja se menee sinne, se jäähyttää se ilmaa siellä sylinterin sisällä, ja sitten kun sinne tulee kipinä, niin sehän on totta kai sitten parempi, eli siinä on palolähtötilanne, eli vähän sama kuin jos imuilman lämpö on viileämpi, niin se tekee sama efektiä se, koska se jäähyttää sitä. Imusarjasuutin, totta kai täältäkin menee polttoainetta, niin kyllähän sekin jäähyttää, mutta koska se on sen verran kaukana kuitenkin tuota palotilasta, niin se jäähytys jää aika paljon sitten tuohon venttiiliin. Niin me halutaan sen takia käyttää mahdollisimman paljon korkeapainesuuttimia. Itse asiassa tässä autossa me ollaan ajettu ne tappiin, eli se tulee vasta sitten, kun enää ei korkeapainesuuttimet riitä, niin sen jälkeen tulee vasta meille sitten matalapainesuuttimet mukaan. Muita juttuja, miksi me ollaan valittu sitten tuo Motekki, on se, että se säätäminen ja se tehon hallinta, miten me saadaan se on ainakin meillä, kun on Finger Motors jo säätänyt sen, niin me ollaan saatu just semmoinen käytös tuosta autosta, kun me ollaan haluttu. Eli tietyllä kaasulla, kun mä pidän sitä, niin monellahan on sillä lailla, tai miten mullakin on esimerkiksi aikaisemmin ollut, niin on se, että jos mä haluan vaikka kiihyttää, niin mä joudun lyömään kaasun pohjaa. Sitten kun auto herää, niin auton heräämisen jälkeen mä lähden nosteleen kaasua. Niin tässä tulee sitten semmoinen, eli tämä auto ja EKU säätää sen tehon sillä, että jos mulla on vaikka 60 pinnaa kaasua, niin sieltä tulee 60 pinnaa tehua. Ei enempää, ei vähempää. Ja mun ei tarvitse sitä herättää sillä, että mä vedän eka kaasun pohjaa ja ootan, että se herää ja sitten lähden nostaa sitä kaasua. Niin se on helpottanut tosi paljon sitä mun ajamista, että mulla on tehohallinta on helpompaa. Ja tästä syystä, esimerkiksi nyt kun mä oon oppinut ajaa sillä, niin mutkassa kun mä vaikka ajan, niin mä oon saanut tosi tasaiseksi. Eli se ajaminen ei tee semmoista mitään tämmöistä näin, koska mä pystyn ajaa sitten tasakaasulla ja siellä on just sen verran tehua, kun mä haluaisin. Sitten seuraava laitteisto. PDM, eli virranhallinta. Eli mähän oon halunnut tietenkin, se PDM on niillä ohjataan, eli tietty, eli jos mä haluan, että mihin aikaan menee, vaikka flektit toimii tai polttoainetta menee tai ihan mitä vaan näitä juttuja, niin niitä käytetään sitten PDMien kautta. Ja mullahan tosiaan ne PDM tuli, että on taka-PDM ja etu-PDM. Eli niillä sitten, kun mä pystyn ohjaamaan takapään kaiken elektroniikan tuolla taka-PDM:llä, ja etu-PDM on sitten silloin, kun mä ohjaan näitä eessä olevia juttuja. Ja PDM, kun on käytössä, niin silloinhan meillä ei tarvitse olla sulakkeita. Eli mulla ei tässä autossa ole itse asiassa sulakkeita mitään muuta, koska yksi irtosulake on flektille laitettu, koska flektiä ohjataan PVM:llä. Niin sitten se iso virran, niin se oli helppo laittaa, koska siinä oli vain iso johto, niin siinä on meidän ainut semmoinen sulake, mikä on oikea sulake, laattasulake. Eli muuten kaikki niin sulakkeet kautta virranhallinta, niin ohjataan PDMien kautta. Sitten meillä on semmoinen laitteisto kuin E888, eli se tarkoittaa, se on triple eight, ne sanoo sitä, ja halutaan moottorista, totta kai me halutaan tosi paljon dataa siitä, ja sitten tuolla Motekilla me pystytään lukemaan tosi montaa asiaa tosi hyvin, niin sinne E88 sisälle meillä tulee tällä hetkellä pakotempit, eli että me saadaan tietoon paljonko meidän moottorissa on pakolämpö, ja sitten sillä me nähdään, että jos esimerkiksi meillä tulee vaikka suutin ongelma, että ajatellaan, että meillä menee tuommoinen suutin rikki,
korkeapainesuuti, jos menee rikki, no okei, Eku ohjaa, sitten se ottaa vaan enemmän käyttöön sitten imusarjasuutinta, mutta joka tapauksessa sillä pystytään niin näkemään se, että jos jossain sylinterissä on vaikka, että joku ei sytytä, eli puola on vaikka rikki, niin me nähdään, että se käy kylmempänä se sylinteri, niin ne esimerkiksi on veetty tuonne E888 sisään, eli se on oikeastaan vaan niin tämmöinen lisäohjausmoduuli, eli sinne me saadaan enemmän outputteja ja inputteja käyttöön, koska tässä autossa on varmasti, niin tohtisin väittää, että varmaan eniten niin anturitietoa käytössä, mitä muissa autoissa on. Eli me nähdään tosi paljon tietoa ja ollaan tosi paljon otettu käyttöön, ja siinä on yksi syy, koska me saadaan paljon tietoa, pystytään seuraamaan montaa asiaa, niin sitten meillä nähdään, niin jos sillä rupeaa jotain tapahtuu siellä moottorissa väärää, niin me pystytään reagoimaan siihen tarpeeksi ajoissa. Sitten seuraava laitteisto, meillä on Motekin näyttö. Motekin näyttöhän on siitä hyvä, että sillä pystytään ohjaamaan myös, eli täällä on inputteja ja outputteja, niin me pystyttäisiin tällä ohjaamaan mitä me oikeastaan halutaan ohjata, eli siinä on meillä tosi paljon tällä hetkellä vielä vapaata käytettävää. Tässä me käytetään itse asiassa tällä hetkellä norminäyttösysteemiä, ja mä pystyn vaihtamaan tänne, eli tässä näkyy warm-up. Warm-up-näytössä mä näen tällä hetkellä tosi paljon tietoja, eli täällä näkyy pedaali, paljonko kaasuläppä oikeasti on, ja sitten sen jälkeen täällä näkyy turbospeedit, voltit, kaikki muut. Ja mä pystyn vaihtamaan sitten täältä vielä näkee enemmän, eli meillä on tietenkin kepsinopeus näkyy täältä, meillä on GPS-anturi tässä. Sitten kun mä haluan oikeasti, kun mä ajan, niin mä menen race modeen, eli mä vaihoin tämän modeen sitten tänne, ja täältä mä näen vaan ne, mitä mä tarvin, eli polttoaine, öljynpaine ja lämpötila, mikä on moottorissa. Ja jos tulee jotakin häiriöitä, niin sitten ne nousee sieltä sen jälkeen. Onhan täällä vielä sitten niin practice mode, eli jos halutaan nähdä vähän enemmän, mutta ei kuitenkaan liian paljon, niin sitten me pystytään tänne. Meillä on tarkoitus tehdä, eli tähän Motekin näyttö on semmoinen display creator, eli se on semmoinen ohjelma, että me pystytään tietokoneella sen jälkeen itse suunnittelemaan, eli me saadaan tuonne just se, mitä me halutaan. Me saadaan sinne vaikka kaukosen kuva, jos me halutaan, mutta ei me haluta kaukosen kuvaa siihen. Mutta joo, joka tapauksessa niin pystytään tekemään se, mutta ei olla tosiaan vielä tehty sitä tähän, että nyt ollaan menty ihan vaan tällä. Sitten yksi on muuten itse asiassa, tässä on niin, nyt me päästään näkemään ja meillä menee logiin niin jarrupainekin, eli täällä nähdään, että paljonko mulla menee etujarruun painetta ja paljonko menee sitten takajarruun painetta. Meillä on molemmista näistä, niin näkee paineeroja. Pystytään painamaan oikeasti jarrua niin lujasti ja nähdään ne. Ja sitten nuo jää meillä logiin, niin jos esimerkiksi ilmaa on vaikka jommassa kummassa jarrupiirissä, eli jarru tuntuu huonolta, niin me pystytään tuolla kahtoon. Sitten tää on hieno juttu, eli vapaalla. Oota, meillä on suorakytkylaatikko. Noin. Jos jollakin on suorakytkylaatikko, niin pitää olla tietyssä kohtaa tai autoa pitää heiluttaa. Mulla on pakkikamera täällä. Eli nyt, kun mä laitan pakin päälle, niin mä näen sen jälkeen suoraan takapäin. Eli varikkoon peruuttaminen on paljon helpompaa tällä. Niin tää on ollut mun mielestä semmonen hyvä, koska sä et näe täältä, ja sitten kun sulla on kypärä päässä, niin peileistä kahtominen on aina semmonen, että jos sinne joku kerkiää juosta, tai sitten, että siinä on jäänyt jotakin rattaita tai jotakin muuta, niin mä näen kaiken tuolta. Niin tuo on ollut semmonen tosi kiva juttu. Sitten otetaan itse asiassa vielä tuosta Eku-ohjauksesta, kerrotaan yksi juttu semmoinen, mitä jonkun verran on nykyään, mutta hirvittävästi sitä ei ole ollut, eli se on ennen ollut paljon käytössä, niin Freshire-systeemi, eli muutamia juttuja, mitä mä haluan niin säätää esimerkiksi tuossa tilanteiden mukaan, on se, että paljonko mun minimiteho on. Eli silloin kun meillä on tämä Freshire, niin mulla ei oikeastaan ikinä laskeudu teho sen tietyn jutun alapuolelle, eli mä itse saan määrittää, mulla on tuolla muutamia eri vaihtoehtoja, niin mä saan sillä nostettua sitä minimitehua, eli puhutaan silloin, kun mä oon kaasulla pois tai osaa kaasulla, niin paljonko mulla on minimissään silloin tehua siellä. Ja Freshirella tosiaan ohjataan sillä, että meillä menee ylimääräinen ahtopaine, menee pakosarjaan, ja sillä me saadaan pyöritettyä turpua sitten tosi paljon enemmän, eli se on paljon parempi kuin peruspaukku, eli peruspaukkuhan hakkaa oikeastaan, niin kuin, että siellä on dumppi levällään, ja se menee vähän niin kuin harakoille se ylimääräinen ilma. Ja samalla tietenkin, vaikka sillä ahtopaine nousee sillä putkessa, turbon kierrokset ei ole niin isot, koska sehän niin kuin hakkaa sitä vasten. Niin tässä se pääsee tällä Fresh Air-systeemillä tosi paljon kevyemmin pyörii se turbo, niin sillä saa oikeamääräistä turbospeedia, mitä me halutaan. Mutta se, miksi tosiaan halusin kertoa näistä, Motekkihan on sillä, että sitä ei hirviästi ole käytössä. Siinä on syynsä, miksi itse asiassa sitä näkyy sitten, että aivan MotoGP:ssä ja Dakarit ynnä muut tämmöiset jutut, niin niissä on Motekki on käytössä, eli se on tosi laaja itse asiassa niin se, että mitä sä pystyt sillä tekemään, ja se on tosi tarkka. Siellä on kaikki nakutuksen tunnistukset tosilla, että me nähdään niin se osaa itse kahtua se niin tuo Motekin systeemi sillä, että missä sylinterissä on minkäkin verran ja minkälaista ääntä esimerkiksi sieltä tulee. Eli jos rupeaa tulee jotakin runkolaakerin vikaa, kiertokangelaakerin vikaa tai joku pytty esimerkiksi vaikka
tuluppa lähtee meneen tai tämmöistä näin, niin me nähdään sylinterikohtaisesti myös niistä nakutusäänistä, jos sillä rupeaa jotain tapahtuu. Niin tästä syystä on itse asiassa se, minkä takia me alakussa silloin siirryttiinkin motekkiin viime vuonna ja haluttiin rakentaa auto sillä ekulla, että kyllähän se on niinkö parasta, mitä voi saada. Mun mielestä se kannattaa ottaa huomioon se, että jos me käytetään tuommoista ekua ja se on oikein säädetty, niin me myöskin tullaan niinkö todennäköisesti säästään rahaa tulevaisuudessa ja tässäkin vaiheessa. Eli jos sulla on niinkö heikosti tehty ja jos sulla on joku eku, mikä ei välttämättä olekaan niin hyvä, niin sä saat rikkoa moottorin ja sillä, että kun sä rikot tämmöisen kilpamoottorin, niin äkkiä se tulee maksaa niin paljon, että sä olisit sillä rahalla pystynytkin laittaa sitten niinkö kunnon ekosysteemit ja tämmöiset jutut. Mutta sehän ei missään nimessä sano sitä, etteikö ne toimisi ne muut ekut, ihan samalla lailla toimii ja kaikki. Niin se on vaan pieniä eroja, eli puhutaan, niin on monesti sanotaan, että on Mersu ja sitten on joku toinen merkki, mutta sanotaan tässä tilanteessa, että on Pemari ja sitten on joku toinen merkki. Ei viti haukkua mitään merkkiä. Mutta kyllä se vaan sillä lailla on, että kyllähän se on paras ja me ollaan huomattu se nyt, että vähän pitää koputtaa puuta. Ainuttakaan tekniikkamurhettahan meillä ei ole oikeastaan ollut. Eli yhden kerran on mulla, kun mä painepesurilla pesin, niin 1 puola ollaan rikottu viime vuonna. Ja sitten niin meillä on jotain muuta, jos on ollut, niin siinä on ollut ihan joku muu sitten syy. Eli ollaan todella tyytyväisiä siihen ja toivotaan, että tällä kaudella pystytään vielä näyttämään paremmin ja toivotaan, ettei niitä konerikkoja tuu, koska se on aina kuitenkin mahdollista. Ja tässäkinhän, jos ei me oltaisi vaikka silloin avattu tätä moottoria, eli tämä moottori on nyt se, mihin on vaihdettu eri kampiakseli ja sitten tuo runkolinja on korjattu, niin jos ei esimerkiksi sitä oltaisi tehty, niin se ei ole aivan sama, mikä eku siellä olisi ollut ja miten se olisi säädetty, niin rikki se olisi mennyt. Nyt ainakin vielä näyttää, että toimii ja toivotaan, että toimii koko kauan. Mutta nyt mulla loppui itse asiassa kaasu aikaisemmin tuosta peräsäiliöjutun teosta, niin nyt mä hitsaan ja laitetaan se paikalle, niin saadaan sitten helpotettua perävälityksen vaihtoa, kun pystytään öljykaataa suoraan vaan sinne. Jaha, tänne on ilmestynyt tämmönen säiliö. Se on hyvä, että se käy kuitenkin aina sen verran tekemään näitä, että se, kun tähän tuo osat valmiiksi, niin ne käy aina liimautumassa sitten yöaikana kasaan. Mä en tiedä, Mika varmaan sanoikin, että tämä on tänne peräöljyn täyttösäiliö, hyvin pieni säiliö, mutta siinä on kuitenkin kohtuullisen iso putki, mitä pitkin se sitten virtaa tuonne perään, kun se muutaman desi siihen kaataa sitten. Niin, tuo säiliöhän tosiaan, me aikaisemmin ollaan laittu aina pumpulla sieltä peräyläpäästä ne öljyt, mitä sieltä tulee pois, kun vaihtaa välitykset, mutta tämä helpottaa elämää ihan hirviästi, ei tarvitse sen pumpun kanssa kuljailla sitten. Nytpä se on siellä. Nyt se on muuta kuin siitä vaan auki ja siitä kaataa öljysi. Sitten meillä jotain hommia oli vielä. Nämä pitäisi tehdä nämä taakse. Nämä törmäysraudat uudet voisi tehdä yhdet ja tehostajan pumppu vielä pitää vaihtaa niin ja pulttitsekki, niin sitten tämä olisi valmis Irlannin kisaa varten. Saadaan laittaa pussin kyytille ja ruveta pakkaamaan muut tavarat mitä tarvitsee reissuun.